No, lääkärille pääsy on tietysti se avainasia ja se, että pääsisi mieluummin saman hoitaja-lääkäri parin kanssa asioita hoitamaan useamman kerran peräkkäin. Eli kyse on hoidon jatkuvuudesta. Menisin tähän oman lääkärimallin suuntaan ja aloittaisin sen ikääntyneistä, ikäihmisistä ja vanhuksista, koska heillä tästä hoidon jatkuvuudesta on kaikkein eniten hyötyä. Myöskin huolehtisin siitä, että terveyspalveluita on saatavilla jatkossakin kaikissa Keski-Suomen hyvinvointialueen kunnissa niin, että palveluihin pääsevät myös ne, joilla ei ole omaa autoa käytettävissä tai jotka eivät käytä digipalveluita. Ilman muuta parantaisin myös erilaisia verkon kautta käytössä olevia terveyspalveluita.